Okei, grillitopo, morjesta. Käytiin tuossa tuorilla kyläilemässä ja löytyi erittäin hyvä gini sieltä. Ja ajattelin, että arvoisensa ginille pitää tehdä myös tämmönen arvostettu drinkki, Negroni. Tämä on klassikko, mikä tehdään ison tommoseen niin sanottuun ginilasiin. Vaikka se ginilasi ei. Siihen tulee tuoria, kampiinaa, vermutin tosti rossoa. Jumalauta, kattokaa mikä tripla. Ja tietysti appelsiini. Tämä on todella simppeli, eli me pistetään ensin jäitä lasiin. Tähän tulee 2 per. Sitten jokaista viinaa tulee saman verran. Ai että tää on tuorigentiller, kintiller, eli origin tuorilta Suodenniemeltä. Sitten pistetään sitä tasan verran. Laitetaan nyt 2 sentillä, koska tää on 45 volttista. Ei se 5-5 ollutkaan. Tuo on 2000-2000 asti, eli se on just tossa niinku welcome to the 2000-luvulle, niin se on 2 senttiä. Noin. Sitten me otetaan tosti e vermuto rosso del Pianto Italiano. Ja sieltä. Aika rapea. Mä ihmettelin, että tää on tota noin joku. Ainakin tähän mennessä alkaa olla aika rapea nää tuoksut. No ei se. Ja sitten suomalaista parasta mitä saa. Oliko ryyttymihäiriö mikä? Terveisiä sinne kampiinapojille. Saman verran. Kulpas muuten. Ootas. Se oli se alkukaato, kun tuli. Tää ei ollut vielä ohjeessa, mutta mä laitan tosta ihan pienen noin. Sitten sekoitustikku. Tähän pitää pyörittää kylmäksi. Plus pikkasen toi jää niin kun laimentaa tätä. Tää on nyt joku yhteensä joku 90% juoma. Semmonen kevyt iltapäivä. Pikku höpsö. Ja sitten nää mun oma tekemät koristeet. Kato. Oi jumma, se on. Tää on se kova. Kato. Maistetaanko? Maistetaanko? Jännittävää. Tää on aina se joka kerta. Kato! Otapas siitä Negroni. Negroni miehää ja katsotaan mikä se on niinku tilanne. No. Joo. Aika hyvä. Yllättävän hyvä. Sanotaan, että tässä on alkoholiosuus on aika kova. Jäät nyt ei auta siihen, että 20 plus 14 plus 44, 5, 6, 7. Tää on nyt 80 volttinen drinkki. What? On semmoinen hapan ja niin kuin se lupaski, että noin taittaa kivasti noin kampiinan ton, varsinkin ton jälkiruokaviinisysteemin jotain. Mutta kini peittyy. Mitä jos ton laittaisi tonne ja vähän niinku antaisi sille vielä. Voin sanoa pari tämmöstä, niin tanssilattia. Morjes. Joo, on se kyllä ihan hyvä. Mutta hei. Olisiko pieni omenakärki tähän? Ihan pieni tommonen omenakärki. Tommonen tuo tommoista raikkautta. Niin. Ja sitten. Ihan erilainen. Kyllä. Toimii. Haluatko sä koittaa? Ihan vaan. Oho! Se vähän lorahti, mut. Tasoittaa makuja yllättäen. Joo. Tästä tämmönen uusi kesänrinkki, kun haluat nopeeseen nousuun, niin tällä. Mä en vaan sano, että tällä ja omena kärki. Tää vedetään uudestaan, että on tuo vitu amatööri. Aina saa perseellä loppuun, että mä leikkaan sen. Mä leikkaan sen pois.